tasa-arvoinen maailman paras peruskoulu tehdään sillä, että ihmiset on tietoisia, mitä tasa-arvo tarkoittaa tai mitä yhdenvertaisuus tarkoittaa, mitä se käytännössä voisi toteutua. Mä sain meidän rehtorit kiinnostumaan ja innostumaan ja sen jälkeen innostamaan toisiaan ja henkilöstöään siitä, että nyt on se aika, kun me lähdetään kehittämään keravalaista koulua ja uudistamaan oppimisen tapoja yhdessä, kaikki yhtä aikaa. Oppilaiden kanssa mietitään sitä, mitä esimerkiksi kriittinen ajattelu tarkoittaa, mitä tiimityötaidot tarkoittaa. Kun oppilaat tulee tietoisemmiksi näistä taidoista, he oppivat oppimaan ja he oppivat johtamaan omaa oppimista. Tällainen toiminta ja tämän tapainen toimintakulttuuri tekee koulusta paremman, koska oppilaat tulee innostuneena kouluun, he näkee innostuneet opettajansa ja se parantaa koulua ja oppimisen laatua. Henkilöstön kesken on käyty hyviä keskusteluja siitä, miksi koulua käydään, miksi opitaan. Tultu siihen johtopäätökseen, että me ollaan oppimassa, koska halutaan tehdä maailmasta parempi paikka.